Tässä olisi vanha rautatieasema. Näköjään pitäisi olla kumisaappaat päällä täällä kanssa. Oi jestas. Oikeastaan on geokätkölemässä, mutta tähän pitää kuvata. Kuvataan nyt sitten vapaalla kädellä nyt vähän täristen. Tuonne olisi kiva päästä sisälle katsomaan. Asiat on oleskelu kielletty. No, en mä nyt niin asiat ole. Asiahan tänne on. Pitäisi löytää geokätkö. Huonoksi on mennyt. Tuossa oives on iso lukko. Portaat on kyllä entiset. Kaikki ikkunat on naulattu kiinni. Tuossa se rautatie sitten menee. Ei mistään luukusta pääse sisältä. Mulla ei ole olekaan mitään tietoa tästä paikasta. En tiennyt edes, että tällainen on. En tiedä, koska on mennyt kiinni. Kyllä sinne on yritetty mennä sisälle, mutta ei ole päästy. Jaha, geokätkö siis. Missä se voisi olla nyt sitten? Tässähän on yksi geopolku. Kävellään sillä pitkin. Tuossa vaan jalat tulee mukaan. Tuonnekin jatkuu matka, mutta täällähän se voisi olla jossakin. Löytyi! Kiitos siitä. Kun vapaalla kädellä filmaa, niin tärisee kyllä paljon enemmän kuin kävelee. Noni, se oli se paikka se.